Mä oon Tuukka Kotti ja mun tarinani lähtee Forssasta. Mä oon sieltä kotosi ja koripallo vienyt mun elämää eteenpäin aika pitkälti. Taidon lapsuudesta lähtien jo ja mennyt koriksen perässä. Ja se on vienyt mua ympäri maailmaa ja koriksen kautta saanut ihan hirveästi, sanotaanko, että menestystä, jonkun verran rahaa, saanut paljon huomioon ja julkisuutta ja kaikkea mitä jossain vaiheessa kuvittelin, että mikä on niin kuin tärkeää ja mistä saa paljon, ja hetkellisesti saikin. Jossain vaiheessa kuitenkin, sanotaan, se oli tuossa 2015 paikkeilla, alkoi miettimään, että jotain tästä puuttuu. Se itse asiassa alkoi sitä kautta, kun me pelattiin korisliigan finaaleita. Mä olin valmistautumassa yhteen peliin ja mä olin hirveän hermostunut ennen peliä. Tapasin mun mentoriystävää ja hän näki, että mä oon kovin hermostunut, ja hän kysyi, että haluaisitko tehdä semmoinen mielikuvaharjoite tähän, että hän kokee, että se voisi auttaa. Ja tehtiin, ja siitä tuli todella niin kuin keskittynyt ja niin kuin voimakas olo henkisesti siihen matsiin. Ja se sai mut pikkuhiljaa kiinnostumaan siitä, että niin kuin mikä mielenvoima on. Ja mä tutustuin meditaatioon ja niin kuin kaikkeen tällaiseen niin kuin mielenharjoittamiseen. Ja sitten se tie ohjautui siitä pikkuhiljaa niin kuin hengellisiin asioihin, että alkoi miettimään sitä elämän merkityksellisyyttä ja mistä tässä kaikessa on kyse. Aloin lukea paljon hengellistä kirjallisuutta, aloin katselemaan YouTubesta kaiken näköisiä tämmöistä niin kuin itämaista meditaatio, siihen liittyviä juttuja, uushengellisyyttä. Mutta missään vaiheessa ei tullut semmoinen tunne, että nyt mä olisin niin kuin löytänyt sen, että koko ajan piti etsiä jotain lisää. Oli edelleen semmoinen niin kuin rauhaton olo kuitenkin. Ja jatkoin sitä etsimistä ja meni jokunen viikko eteenpäin, niin mun hyvä tuttavani, joka oli näitä meditaatiojuttuja myös tuonut mun elämään ja niin kuin opettanut ja kertonut niistä ja oltiin jaettu paljon kokemuksia, niin hän tuli kertoa mulle, että mä löysin Jeesuksen, ja alkoi kertoa hänen todistustaan mulle, ja mä olin siinä hetkessä vaan sillain niin kuin, että okei, mikä juttu, ja ei osannut yhdistää sitä sen kummemmin. Se olin tosi kiinnostunut, että ne asiat kuulosti tosi hyvältä ja ne alkoi puhuttelemaan. Sitten meni kuitenkin aikaa jonkun verran eteenpäin. Oli kuullut häneltä näitä niin kuin voimakkaita tarinoita, mitä hänellä oli käynyt. Ja sitten me oltiin korismaajoukkojen kanssa Ranskassa pelaamassa karsintapelejä. Ja meidän silloinen joukkuejohtaja istui lentokoneessa ihan mun vieressä, ja meillä tuli yhden kirjan kautta sit vaan puhe hengellisistä asioista siinä ja kiinnostuttiin, ja mä en tiennyt sitä sillä hetkellä, mutta hän oli uskossa ja on uskossa. Pelin jälkeen siellä istuttiin hotellin terassilla ja hän todisti mulle hänen uskostaan, ja illan päätteeksi hän rukoili mun puolesta sit vielä, ja sitten alkoi semmoinen prosessi, että se, mihin mä olin rukoillut siinä mun kirjahyllyn ääressä niin vastausta. Että mulla oli tullut nyt niin kuin parin kuukauden sisään kaksi ihmistä todistamaan Jeesuksesta. Ja sitä ei enää oikein voinut siirtää sivuun siinä vaiheessa. Että mulla ei ollut koskaan tapahtunut mun elämässä tätä aikaisemmin. Mä jotain sydämessä alko liikkumaan ja oikein mä aloin kiinnostua hirveästi niistä asioista. Mä aloin lukea Raamattua vähän, ja kyllä se sana alkoi vaan tekemään työtä itsessä sen jälkeen. Mä en pystynyt kieltämään Jeesusta enää tai hänen olemassaolonsa tai mitään siihen liittyen. Et sen jälkeen se on ollut uskon kasvua. Ja en halua antaa valheellista kuvaa, että kristityn elämä on millään tavalla helppoa. Niin kuin siitä eteenpäin ollut. Mutta se rauha ja se ilo ja rakkaus, mitä Jeesuksessa saa kokea ja tuntea, niin sitä mä en vaihtaisi mihinkään. Et kaikki, mitä mä puhuin mun aikaisemmasta elämästä, mitä mä oon saavuttanut ja niin kuin paljon menestystä ja kaikkea muuta mun uralla, niin se ei ole lähelläkään niin kuin sitä, mitä Jeesuksessa on. Moikka, olen Tuukka Kotti. Jeesus löysi minut.